Mitä lapsesi tekee älypuhelimella keskellä yötä? Bruno, mihinkä sä oot soitellut? Mihinkä sä oot soitellut yöllä? Mihinkä sä oot soitellut? Ootko pilapuheluita soitellut ihmisille? Ootko? Kyllä se tuo sekopiäkki, joka sinne vuoreen ajoi sen lentokoneen, niin vittu. Ihmetyttää nyt, miten tuommoinen edes mahdollista on, saatana. Luulisiko, että perkele, että sille kapteelille nyt annetaan semmonen koodi tai joku, että millä se nyt vittu piästää sinne takaisin sinne ohjaamoon tarvittaessa, että kapteeli lukittaa ulkopuolelle vittu ja vettää koneen satana jonnekin satana vuoreen, niin ei helvetti. Voi pojat ja veljen tyttäret, sanon minä. Tuottaa tuo. Näytettäpäs nyt katsojille, että miten se paahtoleipä uppoo sinne kuillu. Käsi tulloo ottamaan sinun leivän. Sinne se meni. Sinne meni paahtoleipä kuillu. Ja ostoksia. Paskapaperia, 4 purkkia, parasta maitoa, eli punaista maitoa. Maailman parasta maitoa, kaikki muu on paskamaitto. Juhlamokkaa, 2 purkkia kanafilettä. No entäs sitten paskatokasta tänne maksan ostokset. Ja minä yleensä kortilla maksan, nyt maksan kortilla ja ensin tuli, että tapahtuma on hylätty 2 kertaa. Sitten minä sanoin, että no vittu antaa olla, maksoin kätteisellä. Ja sitten kotona sitten katoin huvikseen tililtä. Jotain niin vaihto sanoin, niin katoin, että onko sillä tapahtunut mitään. Niin vittu, sieltähän oli lähtenyt sama summa, saatana. 2 kertaa nyt maksoin nämä saatana ostokset. Niin vittu, millä vitun preikon vehkellä ne toimii nuokin systeemit sillä saatana. Vittu, on mulle muissakin paikoissa tehnyt tuo, että on tullut joskus ilmoitus, että tapahtuma on hylätty tai jotain muuta paskoa, mutta missään muussa vitun kaupassa ei ole rahat kyllä tililtä lähtenyt nyt kuin paskatokassa, saatana. Vitun paskatokat ja saatanan preikon paskat ja vitun paskapuljut ja saatanan kengättömät hipit, saatana. On tämä nyt vittu ihme touhua tuo, saatana. Sitten minä menin sinne paskatokkaan ja sitten piti täätellä lappuja jotta ja vittu. Niinköhän näkyy niitäkään rahoja, saatana. Tämän takia minä just maksan aina kätteisellä. Vittu, minä en yhtään luota noihin vehkeisiin ja noihin saatanan kortteihin. Vittu, kun sen kun työnnät sen kortin johon niin tuommoisen laitteeseen, niin alkaa tapahtumaan vittu ihmeasioita. Helvetti. Joo. Nytten Bruno isi lähtee käymään jumpalla. Niin. Isi lähtee käymään jumpalla, mutta Isi antaa sulle tässä tämmösen tikun. Nui. Leppä sinne syömään oman mökki sinne. Hei hei Bruno, kohta tulee isi takaisin. Joskus haluat, että ihmiset helpottaa oloa, niin muistakaa, niin nostatte vaan käät ilmiin ja huuatte. Noin. Kylläpä helpotti. Helpottipa kuule niin, että Onpas kuule. Onpas tillä kerrassa nätti ilma. Ilma on kuin morsia. Missä se on morsia? Onko se tuolla Volvon peräkontissa? Enpäs tiedä. Radion pitäminen ei ole sitten ihan 100% varma laavantaan, että siinä saattaa olla kaveri synttärihommia ja saattaa sitä porukkaa tulla tuossa enempi ja vähempi, niin siinä tappauksessa sitä ei tule. Siinä tappauksessa sitä ei ole sitten, että sanotaan näin, että jos laavantaina ei 7 mennessä ole tullut sitä ilmoitusvideota siitä, niin silloin sitä ei ole. Että silloin se selviää. Onko sitä vai eikö sitä ole? Sitten joku kysyy,
Miksi ei ole? Miksi ei ole jo potki? No ei kai siellä vain kellään ole soraa persissä. Sitä minä olen pitänyt yhtenä vaatina sitä taksin kuljettajan hommaa, että se vois olla mahdollinen, että kävisi sen taksikoulutuksen. Sehän olisi mukava. Saapa sitä renkenä aika paljon varmaan aio, mutta eihän niissä kummoiset ne palakat ole, mutta on se sekin tyhjiä parempi. Ja saapa uusilla mersulla saapa ajella ja humalaisten kanssahan sinne joutuu vähän lässyttämään, mutta kyllä sen kestää. Kaasun vain taskuun sitten, jos ruppee joku väkivaltainen olemaan, niin sututtaa silmille ja potkassa pellolla. Oijan nakko. Niin ja sitten aamulla vittu, niin osti, kello oli 8:55, niin olisin ostanut laavan taas olutta jo valaammis. Niin ei saa, ei pysty myymään. Vittu myyjä ottanut ei, sinne sivun, ei pysty myymään, kun on jo kello 9. Minä en edes muistanut, että tuommoinenkin saatanan laki on. Räsäänenhän se varmaan tuonni takana vittu on. Täytyy sanoa, niin ei tässä touhussa ole ennen mitään järkeä. Eilen pisti sitten pornokaappaan Tampereelle työhakemukseen. Vittu, se on se unelmahomma, se pornokaappaan töi. Ai. Se on just se minun työ, just tommonen pornoala, pornokaappaita tuommoisen, niin oispa hyvä olla. Nainen tuli siihen dildoon ostamaan sitä, minkälaista on ajatellut mennä tämmöistä uutta jellydildoa tässä. Vibralla vaan ilman. Tässä on tämmöisiä kivoja nystyröitä. Nämä antaa semmoista kihelmöintiä. Tässä on tämmönen klitoriksen kiihotin samassa. Erittäin hyvä dildo. Sitten kun sä ostaa sen dildo ja ne ostokset maksaa, sit voi antaa käyntikortin ja sanoisit, että sit jos haluat oikeeta sitten jos haluat oikeita meisseliä, niin soittele tuohon numeroon. Sitten mietin sitäkin, että nyt jos sattuisi ostaa töitä Suomeen, niin se on melko kallis tihki se muuttohomma. Muuttohomma, kun miettii, että esim. Maksettaa... Nyt jos tästä lähtisi, tästä maksettaisiin vuokra. Ja sitten kun muuttaa uuteen asuntoon, niin siellä melko monesti on, että 2 kuukauden vuokra pitää maksaa etukäteen, niin se on kallista hommaa sekin sitten. Kaikki nuo matkat ja tuo, niin... Se on kallis tullut, kyllä se muuttokin sitten. Työaikana niin vuokranantajat niin ne on aika varovaisia ja se ymmärtää just kun lehissähän on koko ajan noita, tuossakin on ollut vastalehdessä, niin pistäneet koko kämpän paskasia 84 tonnia, kun se on tullut maksamaan. Niin minähän on siisti asukki, että mulla on kämppä aina hyvässä kunnossa, että minähän en kyllä aiheuta mitään, mutta eihän sitä voi tietää se vuokranantaja, että se sitä joutuu aina vähän selittelemään ja näin. Mutta ihan paras on, kun sanoo, että soittaa sille. Nyt jos minä muuttaisin johonkin, niin paras on, kun sanoo, että se soittaa tälle minun nykyiselle vuokranantajalle. Niin se voi sanoa kaiken. Niin se on paras tapa, se voi sanoa kaiken, että missä kunnossa minun asunto on ja onko maksanut vuokrat ja kaikki tämmöiset. Niin se on minusta ehkä helpon tapa. Sitten niin minä olen tehnytkin aina. Minä sitä soita sinne ja kyselet itse siltä, että mikä on homon nimi, niin se antaa paremmin sitä luottamusta, että ei mitään, lopetellaan tämän päivän tähän. Se on vittu, ciao!